pepperoni pizza. Päivää teille kaikille päätakset. Tänään me pelataan Pokemonia. Ja mulla on toi... En mä muista mikä se oli, mutta nyt on toi Halloween juttu. Meidän pitäis nyt mennä tonne Pokestopille, että me saatais toi... Pokemon. Kaksuutta Pokemonia mulle. Mulla ei oo vielä niitä. Tässä ihan rauhassa tää mäki alas. Pienen hetken kuluttua. Haluetaan olla kohta siellä Pokestopilla. Ei oo nyt näkyn ketään paitsi pari autoa. No niin, kohta aletaan olla perillä siellä Pokestopilla. Olisikohan tuolla Sudowoodo, voitais käydä hakemaan sitten se. Ollaan käyty hakemassa tuo. Joku on tullut spreimaalaan. Okei. Nyt tuli. Mä poistin sen pätkän vahingossa. Nyt ärsyttää oikein. Hahaha, ärsyttääkö? Siis... No te näitte, kun mä sain ton sen Hunchcorein tai sen, mut sit mä en saanut sitä toista sitä... on toi juttu, mut te nyt näitte, tai tos näkyy, että toi on tolleen värikkäänä, että mä sain sen... nyt tärstään. Nyt katsotaan, jos me saadaan toi... Mene! Mulla on hanskat kädessä, niin... Miks... Tuliko... En mä tämmöstä krääsää halua ottaa. Mieluummin semmonen hauska Pokemoni. Niin. Kattokaa, osoitteko tähän näin? Varmaan osoitte. Sit mennään. Oi. En tiedä, mistä mä tein tuon. No. Mä sit pistän tähän loppuun vielä sen, jos mä saan jonkun uuden Pokemonin. Mut hei, kiitos kun katsoitte, tilatkaa kanava ja se olisi morjens!